Kevät on jo pitkällä, koita mukaan ehtimassa 045 ja lehdet täynnä leski. Uudesti syntyneet, uudistettu paas, päässyt pihalle ja puisto. Asun tuolla majasta, monta uunoo, Afgaani Bruno. Lesken lehtiä Lähi-idän kaduilla, groteskeja hahmoja epätodellisissa saduis. Mitä satame ja metrolehti raportoinat kadut niinku apostoli Matteus. Maailmanloppu kolumni ja loppu joku latteus. Käännä se katsee auringon suuntaan, kun murhaa ja metrossa maailmalle huutaa. Talviturkki tokoihin, mistä päädytäänkin sinne, mistä me kaikki ollaan kotoisin. Suomi-neito nostees, herätetty kohmees. Liukkunen ku karhu, mut epävarma kohtees. Syyttämätkin maksaa, jos sattuu tulee vastaan. Leskelehtien seas lojuu aina paljon paskaa. Päivän kakkarot ja leskelehti, me seurataan kun luonto herätäs henkiin. Päivän kakkarot ja leskelehti, muistot täynnä ystäviä. Ruskea lumi vihdoin suli pois Helsingin kadulle tuli noit janosi äijiä ja terasseille seireeneit. Sekavia päiviä poliisisireeneit, vihdoin irti talven lepositeet. Synkeä kansa vapautunut pimeyden ikees. Ja rappio näyttäytyy taas romanttisemmassa valossa kuin pitkään aikaan. Kevään taikaa unohtaa tähän asti oppimansa. Oppia ikä kaikki sanoo vanha kansa, mut ei me olla opittu edes opetuksiin kertaamalle. Ei elämässä kokemalle, kokemuksiin vertaamalle. Syksy muistetaan tuleva kesä uhrei, tulevii leskiin, surevii mutsei. Valon tuoja tullu viekottelee, luoja auta meitä, tarjo suoja. Päivän kakkarot ja leskelehti, me seurataan kun luonto herätäs henkiin. Päivän kakkarot ja leskelehti, muistot täynnä ystäviä. Joka rata apinalo täysi oma tarina, mut loppupeleissä kuitenkin aikaisemmin samat vapinat. Ja rökikläinen rapina herättää päivän uuteen. Jotkut fränkit vaivuttanut pysyvään uneen, jotka heräilee vain keväällä jostain ojasta. Vaettaen eteen tiukemmasta takanojasta. Aika nousta ylös, siis kusisesta sohjosta. Puol vuot rämmitty naamakin tohjona. Kevät taattu, uuden lopun alku. Taas pari kuukautta kuinka sitten noja tai arku. Vaihtoehdot aika vähissä, mut helppo aika monille. Tututuuta hädissään kuuroille korville. Stadit on taas masit loppumassa. Avohoitopotilaita pyöri tiedottomassa tilassa. Kirvees kourassa, metrois ja junis, miss ääni käskee lyömään jonkun randomin uhrin.